Se ei ollut varma, että otetaan. Meillä on hirveästi aikaa. Ja nyt me tain semmoista tietä, että voisiko se työ tallin ohjelma katsoa jotain retunet, jos meillä on aikaa. Me pitäis muidenkin käydä tallilla kahdeksan puhelin vai? Voisi se kävää. Joo, 28 olisi vasta tästä. Tämä ei mene aivan tallin. 45 voisi lähteä, kello on jo vielä Kolontiakin. Ei aivan tallin lähetä. Ei olla vielä lähellä tallia. Tai ei mennä aivan lähetellä. Ei me, joo, jos mennään nokilla. Lehtiä sinne kävellä. Satanenko siellä? Vai kymppi? Kymppi. Kymppi siellä. Mikä tämä tuo jo? No, Kaijaa, mistä se ei tän olla yhden? Rovaniemellä. No se antaa poralle, että taas perille. Siellä Ruskon tiellä sitä puulipuomilaitosta ei voinut panna toimintaa, kun se heti rupesi hälyttää, että se on nyt pois päältä. Oli pojat joutunut jättämään. Sitten mä en lähdettäisi koskaan mukaan joskus. Mutta eihän siellä nyt ole liikettä käyttää. Joo, meillä oli poikkeuslupa saatu. Joo, että se on nyt pois käytöstä kokonaan. Se on niin päälle, niin se pitäisi koko ajan hälyttää. Niin on nyt. Sillä alla on. Ei se ottanut sulla, kun se tuolla on. Joo. Milloin se ottaa sitä? Se sillä lailla trep sinne pintaan. No, mihin nähä pitää vai? Sanonpa, että ollaan joutu sillä. Siellä on pitää reveri. Joo, alusta kyllä me täällä 13. Ollaan kohta sillä alla. Joo, 200 kasille on poralla täällä. Saako nää vallin kohdalla vähän pysähtyä, että pojat haluaa kuvata vähän? Saa, kiitos. Joo, me semmonen 10 minuuttia ehkä ollaan siinä. Me tullaan sitten, vaan on kuitenkin 200 kasille. Joo, no, lupaa pystyä. Kuukaa, no, on parhaillaan, että niin
50 joo, viimeistään. 50 viimeistään lähdetään. Millinen paita se on? Kyllä, kyllä. Ja sitten sinä ei passaa puhua ennen kuin tuo suun kuva. Joo, just. Muuten joo, siinä on sellainen viive. Joo, mä heitän olen pelännyt tuolla pikkarannassa. Se on kalkeen. Joo, mitä vähän kopioin. Joo. Jos 10 minuuttia tässä pysähtyy, niin... Mennäänkö tuonne vaunujen päähän? Mennään tuonne vaunujen päähän, jos sitä voi kävellä tuohon hallin, jos nopiona on. Joo, ei siinä varmaan ketään nyt liikuta. Liikunut, kun päivystä ja ei ole enää töisen olevan. Tuosta väisestä varmaan päästä niin. Tuommoiset on. Ei ole ehkä ollut. Siinä on noita rekkalaa. Sovitaan, että tällä nurmikaistaleilla. Pesuhallin vierestä. Joo, tässä näin. 10 minuuttia. Ettei me raiteiden yli tuonne. Joo. Siinä on pesuhalli tuossa. Valmivalmi aikana pesti. Mitä ne nykyään tietysti? Pari kertaa kerkeistä pestiä ja sitten ne ei tarvitse. Eli 50 lähtö tästä ja... Ei kun vähän ennen. 48. Okei, lähtö. 4-5. Tasaista ihmistä voi mennä tähän pääaamokleviin. Tässä on asema lähellä, ettei se jää tyyvistä, niin pääsi nolla. Seuraavalla ei enää kannata jää. Vähän pitempi matka takaisin. Siinä on. Tässä on valli, mutta se on purettu pois. Siinähän oli laskumäki tässä niin ennen. Tässä oli valli. Se on vissiin betonipölli, se on vissiin se, oli se mäki. Niin oli. Joo. Ja tämä ratapiha oli vaan tähän asti. Nehän sitten pitensi näitä kiskoja. Joo. Mahtuu pelletit. Tuolla lähtee oikealle Orikkarin rataan ja siellä on se rekka vastauspaikka. Niin tarviiko meidän sanoa, kun meillä on väri? Niin, eihän se henkilö... Henkilöjunassahan se suorittaja aina olettaa, että se on valmis. Jos ei ole valmis, silloin pitää eli tavarit pitää näin. Eikö näin? Se on mennyt sitten tuota tämmöinen karjajuna. Karjajuna. Se on ihan eri asia. Ei ole eritelty mitenkään. Tuossahan se on se silta, missä kulki semmoinen. Melkein käsitti tuon. Kesäyönä. Niin on, sehän lähti. Tämä on aika vaihtoehtoisesti. Joo, kyllä. Kuvaamassa eteläiseltä. Olisiko meidän pitänyt saada? Mutta joku soi. 4-5. Tämä on aika vähän. Kunnossa se on. 12 nyt. TTV 12. Se on hyvässä kunnossa. Se on hyvässä kunnossa. Se meidän toinen. Se ei ole enää TTV, kun se on melkein lähtenyt. Se on oikeasti se katto ja pystyykö liikkumaan omalla? Varmaan se lähtisi se moottori käyntiin. Siellä on sähköpohja on ajallaan, että ei sitä saa varmaan käyntiin. Kun käytiin isän kanssa täällä, niin löydettiin se. 250 euroa. Siinä on porhan toiminta. Kopula. Kopula. Joo, no, mutta tuohon tulee se uusi vaunu ja veturikorjaushalli tähän justiinsa, mitä ne on suunnitelmat. Purkaa sen puolustamista. Ei se haita, se kuuluu asiaan. 400 metriä pitkä halli ensi kesänä. Se keväällä on vielä kaikki. Täytyisi pikkusen teidän toimintaa katsoa tarkemmin. Tämähän on tämä raide. Lähtee on vasta niin, että täällä tarvitsee. Onko epävarmalla pohjalla? Kakkonen ja puhelimi se soi. Soitossa. Mä en ole tehty ylikäytöä. Pöllejä, katsotaan. Joo. No niin, tämä 1970, mehän nyt ollaan täällä. No kyllä se lähetään, kun näyttää värit jo. Joo, no niin, me lähetään. En mä usko, että Muhoksella olisi niin välttämätön tarve. Vaalasaha siinä on pitempi tauko tässä. Täällä. Joo. Joo. Joo.
näitä on aivan kives. Mutajärvellä on. Se on siinä ja siinä. Mitä kattoo? Kattoo, joo. No niin, selvä. 50 Utajärvelle kulma, niin päästäis. 50 minuutissa on paljon tästä tulee. Niin se vähän kyselittävä aikaa, että kerentääkö se kauko kattoo. Siitä lähtee pohjaan, radan suoraan. Olikohan ne kuljettajat kuulolla siellä? Oli, ja on vieläkin. Joo, kyllä me kuulla. Täällä on kahvia nyt. Pitää pysäyttää sen. Kutia valumaan tänne kahville. No hyvä, katellaan. Metsuri on tylsällä kirveellä matkalla puuhun. Joo, ne on aika rumaan näköisiä. Onko sitten, ettei veso ala niin pahasti, kun se on rikki tuon päähän eteen? Kuivattuna paremmin tuon kannan. Meneekö isoa puuta? Kiitos.
tuolla sähköasema, eikö ole kohta tuossa? Valtakunnan ulottuvuus. Thank you.
meille tulee maanantaina sitten aika pitkä kysymys. Joo. Jos mahdollista muhoksia. Me voit kysyä, että jos muhoksia on aikataulusta. Voidaan vähän sen paljon. Kyllä se tuntuu, että se ajaa toi. Joo. Onko niin tarviiko kyse? Ei. Pakko. Vähän tuntuu harrasta, että niin siinä voisi pysähtyä, että ei ole päin yllä niin pitkä sitten. Kärsiikö? Se on eri asia, että jos kärsii, niin se joutuu jäämään sitten pidempään, niin se tulee katoa se pellettä siellä. Jos se ajattaa sinne sairaudessa tuo voi. Niin, musta se on vähän yksi ajan, meillä on lähtenyt kuitenkin Vokselle merkitty. Niin, ollaanko mä kysynyt, jos otan vielä tuonne Kaukoon yhteen. Vanhapa tuosta. Mitäkö haluaisit pysähtyä sinne? Ei, kun mietin vaan, että onko se lakuttuja, niin tuota, jos haluaisivat nähdä, kun tulee, niin... Mutta kyllä mulle ainakin sopisi pysähdys. Kainuukamma. Niin, 1970 0 asteessa. Mm. Olisiko siinä muhoksessa, jos vähän aikaa pysähtyisi, niin vai pitääkö olla ihan Utajärvelle? No hetkinen, jos asiakkaat takia, niin kyllä kauhean mielellä niin sut pitäisi tuonne Utajärvelle odottelemaan. Jos näiden muiden junien kanssa helpompiin. Mutta. Joo, kyllä se passaa. Mennään Utajärvelle niin. Tämä on ollut jo kanssa tulossa ja taas yleensä ajoin, niin siellä on
bussit 15-4 ajalta sitten. Joo, ne lähtee siitä. Siitä. Niin. Me ajetaan Vaalaita, mutta sinne vai? Joo, me tullaan Vaalaikarassa. Joo, joo. Niinku. Tommos vaan ja sitten tota, jos tulee jotain. Ai jaa, mä en oo tätä lukenut. Soittakaa. Joo. No niin, me mennään Vaalaan. Me rupeaa sitten Rokolta, niin sen on laitteen yli Vaalaan sitä kautta. Joo, siis katsoa sitä Rokolaa. Joo. Täältä tulee Oulu. Tässä on pohjavesi. Tuosta pohjavesi Oulu kumppaa. Sulla on lasit tossa lukkan päällä. Näetkö sä nyt mitään? Kun mä rupian lukkeen, niin mun pitää panna. Mä en näe lukia. Mä en kaulolla sitten. Joo, joo. Tuntuu nykyään, ettei näe lähe lukiakkaa vaikka. Ja se vähän on. Lukulla sitten lukkata. No, no pääasia, kun näkee jotain ajaa. No joo. Puolitoista vuotta vielä, jos jaksaisi olla edes. Sittenpä lisää.
Ne saa olla ennen kohtauspaineja, mutta ei saa myös osoittaa. Ei saa tulla jo osoittaa ainakin. Tai korrota joku ja tulkaa tässä. Ennen vanhaa on ollut tässä sivurajia, mutta ei tässä enää näy. Ei mitään ja vasta kun kukaan jää. Tulee vastaan. Vuoksen vesi tuolla. Tässä on.
Onko se kaupunki? Onko se mitti? Montako voimalaitosta Oulujärven ja Oulun välillä on? Paha kysymys, mutta olen nähnyt vaan kahdeksan. Onko kahdeksan? Onko kahdeksan? Ei kahdeksan. Onko neljä? Viisi. Sen verran tämä nousee tämä ratakolo aika. Ja voimalaitoksia on niissä on kutousta. Palo se ravintola. Kello päällä, milloin se palo se. Tehnyt vuosia. Kulttuuri nyt meni suunta keski. Mennä suunta keskelle siellä takakonneessa. Ei mennyt. Merkkilampaa. Joo, joku ei. Tämä oli tämmönen stop and go. Se on näköjään tuossa tuo. Mistähän se? Onko se nimi kunnit? Se on varmaan vaan se lampi. Se elokuvilla on. Se on joskus mennyt suutakin kesken. Varsinko kun mennään ammeen joskus mennyt. Patella ei mene, mutta mulla mennyt. Hyvä, ettei tää on aksessa. Eihän täällä ole suunta keskellä, vihmetään. Niin en tuo, se oli vaan tuossa merkkilampussa jotakin häikkiä. Se sammuu välillä, mutta kyllä se nyt syttyy. Aha, se hyvä. Se on siinä pysähdyksessä. Jos pidi pysähdys toi oli.
Suunta meni keskelle. Niin, piti pysähtyä. Mutta sitten se syttyi, kun mä pysähtyin, niin siellä oli jotakin kosketushäiriö tässä. Meillä ei ole aikataulussa 5 minuuttia. Vajaa 5 minuuttia ylipäätään. Me pitää olla 45. Joo. Meneekö se tosiaan, että se suunta voitiin valtaa kesken kaiken? No ei pitäisi kyllä veto päällä, kun vaihe oli päällä nyt. Niin mä vähän rullasin tuossa. Joo. Näkee siitä nopeusmittari jää tuonne 3-5, vaikka pysähtyy. Siinä on uuden ajan koulun urheilustadion. Tartteli kiertää tämmöistä. Kaikille oli vuoropaikka. Ne oli paljon jäänyt eläkkeelle. Joo. Pääsivät suoraan vuoroon. Ne liian liian kyllä mitä siitä on. Tuli, että 16.55 on keskitytty nyt. Vetoni viikkaan. Paljonko? 16.55. Joo. Sehän on jo pari tuntia joka mieli. Joo. Ja kun saa tehdä töitä, jos haluaa. Joo. Eikä tuo Lennan, niin mä kävin sen kuulemaan, jos mä vähän vuorottelin vappaan, että sä ennen kuin et saa. Olis voinut olla, niin sitten jos on tarvinnut jotain vappaa. Joo, kyllä. Paljon on tehnyt. Joo, edelleen ilman kuulemaan, että semmoinen sopimus ei ole. Joo. Mä ajattelin, että se löysää, että löysää uusia kameroita. Ei se kuulemaan. Vai toukokuun? Joo, mutta ei ole. Ei ole. Joo, mitä kolme päivää jää siihen.
se ei ehdottava peli. Kertymä. Joo, en sitä mä en osaa. Ei voi olla. Täsmä lommaa siihen. Mutta mulla oli kuukauden melkein ollut. Eli se käy niin, että mennään siitä, että se oli monikin se, että... Jaa, että kun se tehdään, niin saa sähköä. Oliko Oulusta? Kuinka pitkästi Oulusta? Oulusta
752 kilometriä. Tässä on joku 45 kilometriä. Joo, se on sitten suurin piirtein. No 50 kilometriä. Joo, suurin piirtein 100 kilometriä on se, että asema tänne. Joo, niin on. Se on 50 kummallekin puolella. Ja Vaalan tuolla puolella. Se on Vaalan tällä puolella seuraava. Musta. Se on 20 kilometriä. Tullaanko se toisessa systeemissä? 20 kilometriä. Kontti on mä siihen suoralle siis kolmassa. Se on kolme täytä missä. Ajaa missä on. Eikö neljä? Venäjällä
pihuri kuitenkin se lähtee menee ohi, jos se pääsee vaan asti. Täällä on sitä välistä vasta. Ei, nyt ei ole.
Paremmin se kahdella asioilla kakkosella kulkee. Ei oo. Paljon niitä tehoa. Harvi mennyt nykyään jää sinne Härmänmäkkiin. Ei, voi se XB. Meillä saa yksi oikea, mutta nämä on kaikki. Avaa se on yksi. Det blir omöjligt för att det här är stängt i det här sättet.